nyt ollaan täällä Mustialan pellolla kylvämässä, että tuttua seutua, kun täällä on tullut itsekin opiskeltua ja tullut on pellot. Eli tää on tämmönen kuusirivinen maissinkylväkone, joka levittää tohon kylvetyn maissirivin päälle tommosen muovin, joka sitten taas edesauttaa sen maissin kasvua tää Suomen olosuhteessa, kun on vähän lämpötila siinä rajalla, että maissi kerkii kasvaa ja valmistua. Tällä koneella pystyy suunnilleen 1,5 hehtaaria tunnissa kylvää, että riippuu ihan lohkon koosta ja miten sattuu toimimaan, että joutuu aina vähän maalajin mukaan säätämään, että se muovi levittyy kunnolla ja ei tuu maata siihen muovin päälle liikaa tai liian vähän ja pysyy paikallaan se muovi. Polttoaineen kulutus täällä on aika maltillinen, että kun saa tasamaalla kylvää, se on melkein alle 10 litraa tunnissa, mutta tietysti ylämäissä ottaa huomattavasti enemmän tehoa ja täytyy olla tavallaan iso kylvöraktori ihan vaan sen takia, että tämä kone painaa paljon, että pysyy keula maassa, mutta kylväkustannukset on aika inhimilliset kuitenkin tämä polttoainetalouden puolesta. Ja toki kone on itsessään aika arvokas ja tekninen ja huolto on vähän vaihtelevasti, että miten sattuu toimimaan, että laakereita on paljon, rasvattavia kohteita paljon, että sillä päivittäin menee 10 minuutista 1,5 tuntia huoltoon. Tänä keväänä aloitin nämä kylvöhommat, että ensimmäinen kevät tulee aika haastava kyllä kanssa. Että toistaiseksi on mennyt kyllä ihan hyvin, että täytyy koputtaa kyllä puuta, että sujuu loppuun asti hyvin. Mutta toiminimenä toimin kaiken näköistä koneyrittämistä ja nyt tämä maissinkylvö on uusi juttu. Tämä tuli kaverin kautta nämä urakat ja päätin ryhtyä kokeilemaan, että miten tämä homma toimii. Kanta-Hämeessä suurin osa ja sitten Päijät-Hämeessä kylvettävistä pelloista, mutta tarvittaisi tietysti paljon kauemmaskin lähde, jos on isompia urakoita. Hinta on tavallaan aika vakio, että tietysti kilometrikulut tulee ja isommissa urakoissa on tietysti omat hintansa. Että ehkä tämä tämmöinen tulevaisuuden kasvi on, kun tämä Suomen ilmasto-olosuhteet kuitenkin lämpiää tässä koko aikaa. Että hyvin monipuolinen kasvi, varsinkin niin kuin Suomessa lähinnä tuon naudan ruokinnan kannalta, mutta tietysti ehkä täälläkin joskus pääsee puimaan maissia, en tiedä.